20 sekuntia lähtöön. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hyvää matkaa! Ja kaikkihan varmasti sitten kulkevat nimenomaan tuon SIP-maton yli, että saavat tuon oman henkilökohtaisen ajan. Sehän lähtee sitten tuon maton ylitettyä jokaiselle tuo aika ja se on todella sitten se käytetty juoksuaika sitten, kun maalissa ollaan tuossa samassa paikassa. Ja tässä naisten puolimaratonilla on mukana myöskin sitten Suomen tilastosta 7. oleva Tiina Puranen. Kun juostiin Suomen mestaruustiejuoksu huhtikuun lopulla tuolla Kuopiossa, hän juoksi silloin ajan 1.23.03. Mutta sitten muistetaan tuo Tukholman Spoinin 6. sillä myytävissä kylmissä olosuhteissa. Hän juoksi hienosti 2.54 tuon maratonin ja on siinä Suomen naisten tilastoissa hienosti kakkostilalla tällä hetkellä. Siis Tiina Puranen. Niin kun vuosi sitten tässä samassa paikassa oltiin ja sitten vähän suunniteltiin, että mitenkä valmistaudutaan tähän juhlamaratoniin, niin on pakko kysyä, että onko tuo silloin tehty suunnitelma toteutunut? Joo, kyllä tässä tankauksen osalta on ainakin onnistunut ihan hyvin tämä valmistautuminen tähän 10 maratoniin, mutta sitten tiedän, että onko nuo juossut mailit ja tankkauksen purkaminen sitten on onnistunut ihan suunnitellulla tavalla, mutta tankattu on. Joo. Piirteitä, mutta näitä juoksukilometrejä kuitenkin tässä vuoden aikana on tullut kyllä tehtyä ihan jonkun verran. Ja siitä on siirrytty Tukholman maratonkin ihan kertaan lähtee, ettei ole tuota pohjaa tehty. Ja kyllä ajatuksessa on se, että tämä marssikierros tällä Mikkelin maratonilla täytyy kyllä numerolappulinnassa tehdä. Vaikea on toteuttaa sitä vielä vuoden päästä, koska silloin tulee itselle 10. kerta täyteen. Ja minä sitten varsin kuin rääppiä kisovuotisjuhlia pidän sitten vuoden päästä, että siirretään se sitten sinne seuraavalle vuodelle 2014 ja Sidi hoitaa sitten tätä hommaa täällä. Onko sovittu? Kyllä se sovittu, jos sinä lähdet tuonne juoksemaan, niin kyllä koitetaan täällä yläkerta hoitaa sitten siinä suhteessa, että tämä ei jää pulaan. Mutta viimeiset juoksijat hyvästellään hetkeksi täältä urheilupuistosta. Noin 40 minuutin kuluttua hän täältä alkaa sitten ensimmäiset juoksijat palailemaan Urskiin. Viime vuonna Kaihun Varsin Mika Rantala aikaan 39.51 ja naisilta Miro Pulkunen aikaan 44.05. Eli semmonen reivas 40 minuuttia, niin juoksijoita alkaa tänne urheilupuistoon tulemaan. Mutta kuten sanottu, kannustakaa ja seuratkaa urheilijoita turvallisesti, liikkukaa tuolla liikenteessä juoksijoiden mukana. Satama-alue hyvä paikka ja tuo Kaihun tieno on vallan hyvä paikka ja siellä ei Kaihun teiltä millä muuta liikennettä ole, niin sikäli tuo maratonin seuraaminen on siellä hyvä ja Kaihun viihtyisät maisemat tietysti jo sellaisenaan Mikkelin puistosta puhumattakaan. Ja kun tuo juoksijat ovat nyt tuolla taipaleella, niin varmaan